Mutta muista sitten, älä karkaa ja älä myöskään kiipeä mihinkään korkeisiin paikkoihin, niin siinä voi käydä huonosti. Joo. Viltti tossa! Ei noin saa tehdä! Ei! Takas! On varovainen viltti tossa! Hei, tuu tänne! En mä osaa kiivetä! Leiki apinaa! Okei. Okay. Aina laitan yksi käsi ja jalka narulla, niin ne tipu, jos käsi lipsahtaa. Jee! Hyvä heinähattu! Mä en uskalla tulla korkeammalle, viltti tossa. Tule tänne alas. Katso, mitä mulla on täällä. Wow, en muistanutkaan noita eväitä. Minä en ikinä uskonut, että sä uskallat kiipeä näin korkealle. No onneksi meillä on nämä eväät.